Ismo Tuominen. Aika makea 3-2 voitto. Joo, erittäin makea, ja täytyy sanoa, että ennen peli ajattelin, että tästä tulee meidän kauden paras peli, ja kovaa syöttöjoukkuetta vastaan pitää vastata kovalla syötöllä, ja näin tänään tehtiin, että paikallinen joukkue tuli kyllä aika hurjaa, aika järkyttävästi päälle tuossa ensimmäisessä erässä, mutta sen jälkeen lähti meidän koneet kuitenkin käyntiin ja alkoi se syöttöpurra, ja varsinkin tämä viidennen erä Jako Petrusevits osasto ratkaisi tuolla syötöllä, ja muutenkin on jopa hämmästynyt Aivars Petrusevitsin syöttöpanoksesta tänään, että aivan mieletön 6 S ja semmoisia pommeja, että en ole kyllä ikinä ennen nähnyt, aivan loistava homma. Ei ole varmaan kukaan muukaan. Vastustaja tosiaan on aika fyysinen, kova kätinen sakki, hyppäävät ja pelaavat aika kovaa. Kyllä joo, aika kansainvälinen joukko, äärettömän pitkät sentterit siinä. Okei, Hakkuri alkoi tehdä vähän virheitä, mitä peli eteni siinä, ja kyllä siellä niin kuin viidennen erän alkupuolella näytti tuleva heilläkin semmoinen uskon puute siinä, että vaikka lähelle pääsivätkin tuossa sitten 10 pisteen paikkeilla, mutta äärimmäisen fyysinen joukkue. Aika hieno kokemus täällä pelata, ottaa 3-2 voitto noin kovasta joukkueesta. Ja kuitenkin tämä koko reissu, mitä joukkue on tehnyt nyt, ollaan harjoiteltu täällä ja matkusteltu yli 30 tuntia tänne ja saatu tämmöinen aika. Niin kyllä koko joukkue on tehnyt aivan loistavaa työtä näiden päivien aikana. Selvä. No tästä otetaan huomenna, ei lähdetä vielä mihinkään. Huomenna ollaan päivä Asoreilla. Portugalin lentoyhtiö haluaa lakkoilla. Lento vasta torstaina. Mitäs me huomiselle keksitään? Kuusikkotreeniäkö? No mä luulen, että ei tämän rypistyksen jälkeen ole kuusikkoreenin paikka eikä suunnitellutkaan. Että ollaan nyt ihan hetki sitten turisteja ja mennään kiertämään saarta bussilla. Ja illalla varmaan, jos pieni puntti pystyttäisiin tekemään. Kiitos Iska haastattelusta, ja ei muuta kuin jäädään nauttimaan vielä päivästä. Kiitos.